Eli tänään aiheena on netiketti. Käydään lyhyesti läpi, että mitä se on, miksi se on tärkeää. Katsotaan myös verkon toimintaympäristöjä. Myös katsaus verkkokieleen on luvassa. Ja sitten sokerina pohjalla laiton toiminta, eli laittomien toimintojen esimerkkejä ja vinkkejä, miten niitä voidaan välttää sitten omalla kohdalla. Ja ihan alusta lähdetään, eli mitä on netiketti? No, se muodostuu näistä sanoista, eli netti ja etiketti. Eli sillä antaa jo heti sana vähän osviittaa, että mistä tässä on niinku kyseessä. Ja ihan semmoinen lyhin kuvaus on, että kunnioittava ja sovelias internetviestintä. Eli semmoiset ihan peruskäyttäytymissanat, käyttäytymissäännöt ja tavat, mutta digitaalisissa ympäristöissä tai verkossa. Tähän poimin kaksi kuvausta. Ensimmäinen on nuorten elämästä. Netiketti tarkoittaa hyvää käyttäytymistapaa netissä, netin etikettiä. Kun sadat miljoonat ihmiset käyttävät nettiä samaan aikaan, törmää myös huonoon käytökseen. Hyvien käytöstapojen ei tulisi poiketa normaalista kasvokkaisesta kanssakäymisestä, vaikka ympäristönä onkin netti. Ja tämä ehkä mun mielestä kuvastaa sitä, että kun toimitaan netissä, niin just se sadat miljoonat ihmiset, että jos kasvotusten möläyttää tai mokaa, niin sen korjaaminen on usein helpompaa kuin mitä se on netissä. Eli me tiedetään, keneltä pitäisi pyytää anteeksi tai missä tämä on tapahtunut, mutta se mitä siellä netissä tapahtuu, niin me ei välttämättä pystytä koskaan enää palaamaan siihen tilanteeseen tai tavoittamaan niitä ihmisiä, jotka on kokenut tai nähneet sen möläytyksen tai mokauksen. Eli netissä toimiminen ehkä vaatii sitten vähän enemmän ajatusta kuin mitä kasvatusten siinä mielessä, että ne seuraukset ei olekaan enää siinä omassa hallinnassa. Tässä mun mielestä on mielenkiintoista tämä, että hyvien käytöstapojen ei tulisi poiketa normaalista kasvokkaisesta kanssakäymisestä. Tämähän on tietenkin haaste ihmisille, joille se normaali kasvokkainen kanssakäyminen aiheuttaa myös haasteita. Ja se voi olla sekä meille ammattilaisille, asiantuntijoille ja meidän asiakkaille, riippuen tilanteesta. Eli kaikille ei myöskään ole selvää, mikä se normaali kasvokkainen kanssakäyminen oikeastaan voisi olla. Eli tässä on semmoinen pieni paradoksi. Ja etenkin ihmiset, jotka on elänyt armotonta elämää tai jota elämä ei ole kohdellut hyvin, niin ei ehkä ole paljon hyviä esimerkkejä siitä, mitä se kasvokkainen hyvä kanssakäyminen voisi olla. Sitten hieman pidempi tulee tässä. Ja se on Kasperskista, joka tarjoaa verkkopalveluja. Netikettiin viitataan yleensä internetin etikettinä. Ne eivät ole oikeudellisesti sitovia sääntöjä, vaan suositeltuja etikettisääntöjä. Netikettiä sovelletaan yleisimmin kanssakäymiseen tuntemattomien ihmisten kanssa internetissä. Netiketin säännöt vaihtelevat alustasta ja sen osallistujista riippuen. Yleisesti ottaen verkkosivun tai viestintäsovelluksen operaattorin tulee määritellä, millaisia ja kuinka laajaa netikettiä sovelletaan. On operaattorin vastuulla valvoa, että näitä perussääntöjä noudatetaan ja hänen tulee rangaista niiden rikkomuksista. Tässä mun mielestä nousee kivasti tämä ympäristö. Ja monethan meistä tarjoaa näitä ympäristöjä myös itse. Eli onko meillä esimerkiksi Facebook-sivu tai verkkosivu tai chattifoorumi, Discord-alustaa. Eli ne säännöt ei ole semmoisia, että ne tulisi aina ulkoa päin, vaan me pystytään myös itse niitä sääntöjä luomaan sille yhteistoiminnalle.
Ja monesti esimerkiksi Facebook-ryhmissä näkee semmoisia, niin kuin, että ne on liimattu sinne alkuun, että miten täällä kuuluu olla. Ja sitten tässä ei ole mitään lakia. Sitten on tiettyjä juttuja, mitä laki sanoo, että ei saa tehdä, ja Tiina kertoo niistä sitten vähän myöhemmin lisää. Mutta nämä on aika häilyviä, nämä etikettisäännöt, ja näissä on paljon mahdollisuuksia itse yrittää luoda niitä sääntöjä sille omalle toiminnalle. Ja myös meillä on tämä vastuu niin kuin valvoa näitä perussääntöjä. Tällä kriminologina en tykkää tuosta rangaistussanasta, koska harvoin ihmisten käyttäytyminen muuttuu hirveän paljon paremmaksi rangaistuksesta, mutta ainakin tulee toimia, jos sääntöjä rikkoo. No, entäs sitten? Miksi netiketti on tärkeää? No, netiketti ja turvalliseksi koettu digitaalinen tila mahdollistaa aika paljon, mikä on tärkeää meille, kun toimitaan toisten ihmisten hyväksi. Eli ensimmäisenä avun ja neuvojen kysyminen ja saaminen, vertaistuen saaminen, vaikeistakin aiheista keskustelun ja muilta oppimisen ja ihmisten tapaamisen maailmanlaajuisesti. Eli jos se verkkotoiminta on uhkaavaa, pelottavaa, tuottaa epävarmuutta tai osallistujat pelkää tulevansa loukatuksi, niin se toimiminen siellä on silloin sen mukaista. Eli kun me kaikki, mä luulen, ketkä tähänkin webinaariin osallistuu, niin jollain lailla toimitaan sen eteen, että ihmiset, jotka tarvitsisivat jotain tukea, apua, vinkkejä, oppimista, pystyisi sitä meiltä saamaan. Niin jos on semmoinen pelko, että kun sitten menen tuonne heidän alustalle tai kysyn tai kerron mielipiteen, niin tulee kuraa niskaan, niin se loppuu aika lyhyen. Ja netissähän on niin hirveän paljon hyviä mahdollisuuksia. Eli tämä turvallinen tila mahdollistaa kovin paljon tärkeitä juttuja. Ja tässä meille mietintämyssyyn, että kenen pitäisi osata ja ymmärtää ja hallita tätä netikettiä. Eli netikettihän koskettaa meitä yksityishenkilöinä. Toivottavasti kaikilla on erillinen työprofiili ja erillinen yksityisprofiili, kun liikutte, koska meidän asiakkaille tai netissä liikkuville voi olla tosi vaikea ymmärtää, että jos Maria Nurman sanoo, että suklaajäätelö on parasta maailmassa, että oliko se jotenkin ammatillinen visio vai henkilökohtainen mielipide. Sitten ammattilaisina tai järjestöjen edustajina toimiessa verkkoympäristöissä ja verkkoympäristöjen ylläpitäjinä. Ja tätä ehkä harvemmin mietitään, että melkein kaikki meistä tänä päivänä liittyy johonkin verkkoympäristöön työroolin kautta. Eli vaikka sitä ei ole itse rakentanut tai itse tehnyt, niin se liittyy myös meihin. No, esimerkiksi Laurealla on Instatili, ja sitten mä käyn siellä välillä tykkäämässä. Se ei ole mun rakentama, enkä mä sinne ole postannut koskaan mitään, mutta se, mitä mä sinne kommentoin Laurean lehtorina, niin sen näkee sitten koko maailma, että me liitytään yhteen. Ja sitten myös, jos sillä omalla työprofiililla käy muiden verkkosivuilla, niin miten siellä kannattaa silloin toimia. Ja semmoinen perusjuttu viestinnässä, minkä olen oppinut, on ehkä se, että se ei ole vaan se, kenen kanssa mä keskustelen siellä verkossa. Että jos mä laitan Tiinalle, että hei, sä oot aivan mahtava, että kylläpä sä osaat, niin se ei ole vaan se Tiina, joka saa sen viestin, vaan kaikki muut näkee sen. Ja mä en tiedä, ketä ne on. Eli jos vaikka Tiina olisi mun mielestä sanonut jotain hassusti, niin kaikki muut näkee myös, että millä lailla mä sen palautteen sitten laitan. Ja se yhdistyy siihen mun työnantajaan myös. Eli ihmiset ei ajattele, että ehkä tuo yksi Laurean lehtori on vähän
pöliä, mutta muut on varmaan tosi kivoja ja kohteliaita, vaan ne on sillä, että Lauria, ihme homma. Eli siinä on oltava tarkkana, kun käy keskustelua myös muiden foorumeilla sekä omalla. Että se vaikutus on paljon paljon suurempi kuin se itse vastaanottaja, kenelle sen viestin laittaa. Ja sitten meillä on velvollisuus tietenkin valvoa ja turvata se oma verkkoympäristö, joka meillä on. Mitä sinne saa muut kirjoittaa, mitkä kommentit poistetaan ja mitä me itse laitetaan sinne. Ja millä lailla se vaikuttaa sen turvallisen tilan tunteeseen. No, sitten netiketin lisäksi meihin vaikuttaa ammatillisen alan eettiset linjaukset. Eli kun tuossa äsken sanoin, että ei ole hirveästi niin kuin semmoisia vakiintuneita sääntöjä, tai niitä ei niin kuin kukaan ylläpidä, ei ole semmoista niin kuin organisaatiota, joka niin kuin pystyisi määrittelemään netiketin säännöt niin kuin globaalisti tai edes Suomessa, niin ainakin meitä aina auttaa se, että meillä on tämä ammatillinen ala, eli esimerkiksi sosiaalialan ammattihenkilön eettiset ohjeet. Sieltä on aina hyvä ponnistaa kaikkien kanssa käymiseen myös verkossa. Sitten oman työnantajan tai taustatahon eettiset linjaukset tai arvopohja. Ja mulla on tuossa esimerkkinä EHYT ry:n strategia ja arvot. Ja nykyään melkein kaikilla järjestöillä on jonkinlaiset strategiat ja arvot. Ja vaikka ne olisikin välillä hieman häilyvät ja maailmaa syleilevät, niin niistä kuitenkin saa irti sen niin kuin tärkeimmän. Ja myös mun mielestä Sininauhaliitolla on erinomaisen hienot strategiat ja arvot. Eli jos me omaksutaan nämä, niin mitä se tarkoittaa mulle myös verkossa. Ja sitten eri työmenetelmiin liittyy myös linjauksia ja eettisiä linjauksia. Ja tähän linkitin sitten puhelin- ja verkkoauttamisen eettiset periaatteet. Myös vertaistoiminnalle, kokemusasiantuntijuudelle esimerkiksi löytyy linjauksia ja periaatteita, joita voi käyttää, jos esimerkiksi nämä muut ei kosketa itseään. Eli sieltä on hyvä käydä katsomassa, että hei, me uskotaan ihmisyyteen, kaikilla pitää olla mahdollisuus, ei rangaista, jos mokaa, ja armollisuus esimerkiksi. Ne on semmoisia oikein hyviä lähtökohtia meille sosiaalialaan. Tultiin me sitten mistä suunnasta tahansa, ammattilaisina, kokemusasiantuntijoina tai vapaaehtoisina. Ja meidän kuuluu silloin kysyä, että mitä me saadaan tehdä, kun liikutaan verkossa, ja mitä sallitaan omilla verkkoalustoilla tapahtuvan. Ja näähän on aina hyvä selvittää siltä omalta taustaorganisaatiolta ennen kuin lähtee sitten toimimaan verkkoon, tai käydä keskustelua sitten, kun tulee tilanne. Ja ennen kuin päästän Tiinan kertomaan, että onko siellä chatissa jotain, ja sitten Tiinan kertomaan asiaa, niin vielä halusin painottaa tätä, että meillähän on hirveästi valtaa. Ammattilaisilla on tosi paljon valtaa, mutta myös vapaaehtoisilla ja kokemusasiantuntijoilla ja muilla rooleilla toimivilla on paljon valtaa siinä asemassa, kun toimitaan muiden ihmisten hyväksi silloin, kun meillä on tehtävä. Eli internetissä, ihan kuin tosi elämässä, tämä valta ei ihan jakaudu tasan ihmisten välillä. Eli silloin, kun ollaan moderaattoreita tai asiantuntijoita tai valvotaan järjestelmiä, niin meillä on hirveästi esimerkiksi teknisiä mahdollisuuksia. Me päästään katsomaan välillä, että mistä tämä ihminen on osallistunut ja onko se kirjautunut jollain toisella nimellä. Ja ehkä joskus jopa tiedetään jonkun henkilöllisyys, vaikka se tulisikin toisella nimellä osallistumaan. Ja ihan tämmöinen perusjuttu muistaa on, että ei ole netiketin, hyvän netiketin mukaista vakoilla työtavereita tai chatin osallistuja, vaikka siihen olisi mahdollisuus. Ja välillä miettii, että mitenköhän tuolle kuuluu ja missä se on. Eikä lukea yksityisiä sähköposteja, eikä hankkia tai käyttää tietoja, vaikka niihin olisi
pääsy. Eli vaikka pystyy ja voi, niin ei tarvitse. Ja tämä on tietenkin semmoinen herkkä ja herkullinen tilanne, missä pitää itse valvoa itseään, että vaikka olisi niin kovin jännää välillä tietää ja se tieto on aivan siinä lähellä ja voi olla, että on huoli jostain ihmisestä tai muuten vaan utelias. Meillä voi olla joku, joka on vähän kuuluisa vaikka meidän toiminnoissa mukana ja haluaisi vähän enempi tietää, niin ei ole hyvien tapojen mukaista sitten käyttää sitä valtaa juuri niin. Ja hei, tässähän oli vielä tämä hyvä esimerkki, joka on siis aivan ajankohtainen. Eli vielä muistutuksena, että kun toimitaan ammattilaisena, auttajajärjestön tai palvelutuottajan edustajana on aina enemmän valtaa kuin palveluita ja tukea tarvitsevilla. Ja tämä roolihan voi vaihtua hetkessä. Kun mä menen sieltä auttavasta puhelimesta pois, niin olen taas yksityisihminen. Ja sitten kun menen sinne taas, niin olen siinä auttavassa roolissa tai chatissa tai Discord-alustalla esimerkiksi. Ja tässä oikealla näkyy nyt esimerkki tältä viikolta. Suomen YK-naiset oli tämä siis julkisesti verkkosivulta, niin tullut kommentti, jossa ei arvosteta Suomen YK-naisten toimintaa. Ja tässä näette, miten Suomen YK UN Women on vastannut. Ja nyt tässä vastauksessa näkyy hienosti, että Suomen YK-naiset ymmärtää, että tämä viesti ei nyt lähde juuri tälle henkilölle, vaan kaikille muille myös, jotka tämän viestin näkevät. Joo. Ja siellä on hienoa, että näkyy, kuka tämän viestin on siellä vastannut. Eli siellä on ihminen tuon YK:n käyttäjätunnuksen takana. Eli kun me puhutaan, että ollaan verkossa, niin missä me oikein toimitaan? Eli missä me voidaan itse julkaista tai kommentoida muiden julkaisuja, on tämä niin kuin verkkoympäristö. Sosiaalinen media, chatit, keskustelualustat, verkkosivustot ja esimerkiksi erilaisten verkkomedioiden kommentointiosiot. Ja osa näistähän on sellaisia, että voidaan toimia anonyyminä tai nimimerkeillä ja osassa sitten ihan omalla nimellä. Ja mitä se kommentointi tai julkaisut sitten usein pitää sisällään? Tietysti voi olla kuvajulkaisuja, videoita, joista itse pidän tosi paljon, mutta se kirjallinen ilmaisu on hyvin olennainen osa. Ja verkkokieli onkin nykyään tosi moninaista. Koska verkko yhdistää maailmanlaajuisesti ihmisiä, niin siellä menee sujuvasti sekaisin murteet ja slangit, lyhenteet. Ja sitten on tullut nykyään tämä emojit ja symbolit. Ne elävöittää tosi kivasti sitä viestintää, mutta ne voivat myös tuoda uusia haasteita ja potentiaalisia väärinkäsityksiä. Eli tilannekohtaisesti pitäisi meidän aina vähän pysähtyä miettimään just sitä, niin kuin Maria aikaisemmin tuossa puhukin, että millä roolilla me toimitaan, yksityishenkilönä vai työntekijänä. Myöskin se, että millä alustoilla ollaan, onko se just sinne soveliasta tai minkä tyyppistä, että se, että kirjoittaako omalle Facebook-seinälle julkaisua, voi olla vähän erityyppistä tekstiä kuin vaikkapa sitten työpuhelimesta WhatsApp-ryhmään vaikka asiakkaille viestejä. Ja kenen kanssa? Tunnetaanko me tämä ihminen entuudestaan tai ihmiset? Puhutaanko me yhdelle ihmiselle vai kokonaiselle ryhmälle? Ja siihen ennakkokäsitykseen myöskin, että osaako hän tulkita, onko meillä yhteinen vaikka viestintätyyli tai muut tällaiset. Saman asian voi sanoa monella eri tavalla. Tähän on poiminut tämmöisen vähän ammattimaisemman lähestymistavan, joka on hyvin selkeä.
Hei, odotan sinua sovitussa paikassa. Mukava nähdä huomenna. Ja saman asianhan voisi esimerkiksi rennommin sanoa emojille höystettynä, että moi, venaan sua mestoille, siistii nähdä huomen. Ja näähän on niin kuin, että ei ole oikein tai väärin asioita, vaan ne on sellaisia valintakysymyksiä. Ja sitten me saatiin työkaverilta lainaan, tämä on ihan ehta aito WhatsApp-keskustelu, jossa tämän työkaverin äiti kysyy, että onko vatta edelleen kipeä, ja on. Ja siellä on ihan tämmöinen surullisen näköinen naama, johon äiti sitten vastaa, että voi harmi. Äiti on ihan selkeästi ajan hermolla, hän on valinnut sinne emojiin mukaan tunnelmaa kuvaamaan. Ja tässähän nyt niin kuin voisi ajatella, että riskinä olisi muutamakin asia. Jos kyseessä ei välttämättä olisi se äitihenkilö, niin saattaisi joku loukkaantuakin, että mitäs naureskelet siinä. Mutta meidän ihana työkaveri oli valinnut sitten, että äiti toi emojiin nauraa. Tämä on itkevä ja laittanut esimerkin. Meillä onkin oikeasti mahdollisuus, valta ja mun mielestä myös velvollisuus valita, kuinka me suhtaudutaan näihin kömmähdyksiin ja väärinkäsityksiin. Ja tässä oli aika mun mielestä tämmöinen positiivinen ja kiva tapa. Ja myöskin se, että se selvitetään, se asia kohdataan, että hei, että mä ymmärsin sun viestin ehkä väärin, tai että voisiko tämän sanoa jotenkin toisella tavalla toisilla emoji-merkeillä. Ja nyt haluaisin siirtyä osallistavaan osioon, ja lähdetään yhdessä vähän tutkailemaan, että kuinka sinä ja minä ja me kommunikoidaan emojiilla. Jos haluat onnitella perheen lisäyksestä, niin minkälaisen emojin valitsisit? Minä laitan oma suosikkini on nykyään tämä sydän, joka näyttää vähän ilmapallolta. Mun mielestä se sopii tilanteeseen kuin tilanteeseen jotenkin. Sydän, silmät, kukkaa, vauvanaamaa. Kukka vilahti tuolla, aivan. Ja mikäänhän näistä ei ole väärin tai absoluuttisesti oikea ainut tapa, vaan meillä on paljon mahdollisuuksia näillä kuvillakin ilmaista meidän tuntemuksia. Ja seuraava tämmöinen kysymys meillä on, että jos haluat osoittaa myötätuntoa sairastuneelle, siellä on surunaamaa, jolla on tippa tuolla, tämmöinen kääritty sydän, ihana. Monet emojit käy moniin asioihin, eli ehkä myös sitten se kirjallinen viestintä on siinä aika tärkeää, että minkälaisia sanoja käytetään. No, sanoilla on paljon merkitystä. Ja huumori on vaikea laji, se on usein vaikeaa välillä kasvotustenkin, ainakin itselleni, mutta erityisen vaikeaa siellä verkossa. Huumori, sarkasmi vai kiusaaminen? Rajat voi olla vähän häilyviä. Tähän on poimittu Feissarin mokista tämmöinen julkaisu, jossa henkilö kirjoittaa ryhmään. Elikkäs työpaikkaa etsimässä ei ole minkäänlaista ammattitason opetusta suoritettuna, ei työturvallisuuskorttia, ei hygieniapassia. Sattuisiko täältä ryhmästä löytymään joku, kenellä sattuisi olemaan tarjota työpaikkaa? Työllä ei väliä, minkälaista on. Ja tähän joku nokkela on vastannut, että äidin kielen opettajaksi. Ja tämä on voinut olla sitten niin kuin hauskana heittona ajateltu kommentti, ja itse asiassa kuvasta on nyt rajautunut pois, että siihen tähän äidin kielen opettajaksi kommenttiin oli tullut myös naurunaamoja ja tykkäyksiä, eli peukutuksia. Ja se tarkoitus ei välttämättä ole ollut mitenkään paha. Mutta me ei voida koskaan tietää, että mitä se alkuperäisen julkaisun kirjoittaja on ajatellut tai kokenut, tai minkälaisista lähtökohdista hän tulee. Että jos aito tarkoitus on, että hei, mä tarvisin töitä, niin tämä ei välttämättä ole kauhean semmoinen mieltä ylentävä ja kannustava asia sitten saada niin kuin vastaanotto sille omalle yritykselle. Ja tämä oli tämmöinen aika lievä esimerkki niin sanotusti, joka menee tosi niin kuin tämmöisen perusnetiketin
piiriin, että mikä nyt on mukavaa ja ystävällistä ja kohteliasta toista kohtaan. Mutta seuraavaksi tulee sitten varoittavia esimerkkejä vähän raffimmista jutuista, ja nyt ääneen pääsee Tiina. Joo, katsotaanpas, että minkälaiset tapaukset on sitten niitä, joissa me ei enää puhuta pelkästään siitä, että miten sen sävyn voi ymmärtää, vaan missä ihan sitten on tehty lainmukaisia päätöksiä siitä, että tämä ei ole ok toimintatapa. On ollut tämmöinen esimerkki henkilöstä, joka oli saanut haltuunsa kuvan erään maahanmuuttajan tiliotteesta, ja hän on julkaissut siitä osa kuvan Facebookissa. Eli on toiminut ehkä omien tämmöisten asenteidensa ajamina ja päättänyt julkaista tämän huonolla mielellä, huonoissa tarkoitusperissä. Ja sitten siellä on, paitsi että täällä on nyt mieshenkilö, joka on jakanut tämän, tai julkaissut tämän kuvan, niin sitten siellä on naishenkilö, joka on vielä jakanut tämän kuvan maahanmuuttovastaiseen Facebook-ryhmään. Ja jos Marjo painaa meille sieltä esiin tekstit, niin me nähdään, että mikäs oli sitten Suomen lain tekemä päätös. Eli oikeus on sitten ratkaissut tämän tapauksen, ja molemmat näistä vastaajista joutui maksamaan korvauksia 1500 euroa kärsimyksestä, sakkoja ja oikeudenkäyntikuluja. Ja tässä tietenkin perusteena on ollut se, että nämä tiedot esimerkiksi tiliotteesta ja henkilökohtaisesta taloustilanteesta niin on tietenkin kuuluneet selkeästi ihmisen yksityiselämän piiriin. Ihan niin kuin kenenkään meidän palkkaotetta ei voisi julkaista, vaikka sellainen näkyisi tai muuten tämmöisiä tiliotteita. Eli selkeästi tarkoituksena on ollut tuottaa vahinkoa ja ollaan laitettu yksityiselämän piirissä olevaa tietoa julkiseen paikkaan, eli Facebookiin, ja sitten siellä vielä edelleen jaettu. Minusta tässä oikeastaan semmoinen, mihin kiinnitän huomiota, on nimenomaan tuo, että niin yhtä lailla oli tässä tapauksessa rangaistava teko julkaista se, kuten myös edelleen jakaa. Ja tämä on monesti sellainen, joka toisinaan ihmisiltä unohtuu, että ajatellaan, että kun se nyt jo siellä on, niin sen jakaminen on ikään kuin jotenkin pahempi rike. Että herättelisin enemmänkin keskustelua siitä, että myös sillä on aika suuri vastuu sillä henkilöllä, joka omilla toiminnallaan jakaa sitä omalle vaikkapa yhteisölleen ja mahdollistaa sen leviämisen. Katsotaanko seuraava esimerkki. Meillä on tämmöinen. Henkilö on ottanut kuvan. Siellä ollaan oltu varmaan kotosalla mukavasti telkkari ääressä iltaa istumassa, ja siihen on koottu sitten joku ihana herkullinen juustolautanen. Ja näin usein voi tapahtuakin. Kyllähän näitä tapauksia on aika paljon, että kuvaan päätyy muutakin tietoa. Eli nyt ei ole ollut tarkoitus. Me ollaan otettu kuva juustolautasesta ja mukavasta hetkestä ja laitettu se omaan Facebook-profiiliin. Mutta kuvassa näkyy kyllä, juustolautasen alla on ollut tämmöinen pankin kirje. Ja tässä tapauksessa on ollut nyt sellainen tilanne, että tämä kuvan julkaissut henkilö on ollut tässä ikään kuin velan saajan asemassa, ja pankin kirjeessä on sitten näkynyt velallisen nimi ja luoton numerot ja luoton määrät. Eli tosi taas yksityiselämää koskevaa tietoa. Ja tästä oikeuden ratkaisu on ollut se, että korvauksia taas maksellaan, eli 1000 euroon on mennyt nämä kulut. Ja vaikka profiili oli yksityinen, tämän henkilön omalla sivulla on laittanut, että ei jakanut sitä sieltä sitten mihinkään eteenpäin, niin julkaisu on kuitenkin tavoittanut 120 ihmistä. Eli ei puhuta enää ihan yksityisestä teosta, kun 120 ihmisen vaikutuspiiriin kuitenkin tämä kuva päätyy. Tässä sakon suuruus on siis verrattain pieni, jos me verrataan seuraavaan tapaukseen, missä sakkomäärä nousee aika merkittävästi. Nimittäin varoittava esimerkki numero 3 on tällainen, mihin me ollaan ehkä törmätty monet meistä netissä, ja tämä on sellainen, mikä
aika monen ihmisen oikeustajussa sit jotenkin alkaa sotkemaan sitä, että millä kannalta itse olet ja mitä ajattelet, että yhteisen hyvän ja tiedonannon nimissä voidaan tehdä. Eli tässä tapauksessa nyt Facebookiin on postattu kuva lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä tuomitun henkilön kuva. Ja näin on sitten ajateltu, todennäköisesti taustalla on ajatus siitä, että hän on saanut tuomion, niin miksei tästä, että tämähän on niin kuin lain vahvistama ja oikeustahot on vielä vahvistaneet, että rikos on tapahtunut ja tuomio on annettu, että nyt voisin tästä sitten laittaa vähän kuvan jakoon, minkä asian ajamana kukakin nyt sitten sen tekisi. Mutta hän on tosiaan linkannut tämän uutisen ja tämän tuomion saaneen miehen kuvan sinne Facebook-tilille. Ja tässä korvausten suuruus nousee 7 000 euroon, eli korvaukset kärsimyksestä ja sakot ja oikeudenkäyntikulut, kuitenkin 2 tuomioistuintakin, eli siitä on sitten mennyt vielä eteenpäin käräjäoikeus ja siitä eteenpäin. Tässä tapauksessa tuomio ei ole vielä lainvoimainen, sillä se odottaa vielä, sillä sille on osittainen valituslupa myönnetty. Mutta nyt me puhutaan niin merkittävästä rikoksesta ja aika merkittävästä asiasta, että voiko tällaisia jakaa, sillä tämä on pidempi kuin se tuomio. Eli vähän ajatuksena myös se, mitä Maria pohjusti tuolla hyvin, että internet ei unohda. Eli ne ei niitä asioita kuitenkaan sitten pois sieltä saa, vaikka esimerkiksi julkaisu poistettaisiinkin, niin silti sinne jää merkintöjä ja ihmisillä saattaa olla kuvakaappauksia niistä vielä tallessa senkin jälkeen, kun kaikki on internetissä pyyhitty. Neljäs ja viimeinen varoittava esimerkki on taas yksityiselämän piiristä. Tässä tapauksessa mieshenkilö on ladannut tällaisen pienen kuvakollaasin suuressa ehkä sydänsuruissaan eron jälkeen, eli itsestään ja ex-tyttöystävästään omalle YouTube-kanavalleen tällaisen kuvakollaasivideon. Eli siellä on sitten osoitettu tätä tunneskaalaa ja kaipausta eron jälkeen, ja ex-tyttöystävä on pitänyt videoita nöyryyttävinä, ja tässä tapauksessa merkittävää on myös se, että miehellä on ollut ennestään lähestymiskielto tätä naista kohtaan. Joten tästä oikeuden tuomio oli se, että tästäkin tuli sitten sakkoja maksettavaksi. Maria näyttää meille sieltä vielä tekstinä, että minkälaiset sakot. Aika pieneen jäi summa, 900 euroa, mutta sitten samassa tapauksessa on ollut muitakin lisätuomioita, eli 3 lähestymiskiellon rikkomista ja lievä pahoinpitelykin. Siellä on ollut syytteitä useammastakin asiasta, eli tämä ei ole vielä ihan kokonaan taputeltu tämä tapaus. Mutta tästä me saadaan näistä aika hyvät semmoiset aasinsillat siihen, että minkälaisia rikoksia me oikeastaan täällä netissä sit tehdään ja minkälaisten lakiasioiden kanssa me ollaan tekemisissä. Hyvin useinhan me törmätään tähän, että jotenkin sanan vapauteen on helppo tukeutua, ja näinhän oli siinä Mariankin esiin tuomassa esimerkissä, missä sananvapaus vilahti välittömästi siellä Facebookissa, kun oli esimerkiksi ehkä kommentteja jouduttu sieltä karsimaan ja poistelemaan. Mun mielestä on äärettömän hyvä muistaa, että sananvapaus pätee vain niin kauan, kun toiminnallaan ja sillä sananvapauden käytöllään rikkoo jotain toista lakia. Eli mikään laki ei tavallaan, esimerkiksi sananvapauskaan, ei niin kuin alusta loppuun päde, sillä sen varjolla ei koskaan voida toista lakia rikkoa. Vahingot ja väärinymmärrykset on yleensä sellaiset, mihin näissä tapauksissa vedotaan tai luullaan, että jokin tieto on faktaa ja sitten levitetään sitä. Nämä voi olla lieventäviä asianhaaroja, nämä voi olla semmoisia inhimillisiä syitä, että miksi me toimitaan niin kuin toimitaan, ja sitten näitä tapauskohtaisesti ehkä sit joudutaan käsittelemään riippuen siitä, että miten suuri ja vakava on sitten se syntynyt
ongelma tai kärsimys sitten kohderyhmälleen. Mä ottaisin esiin seuraavassa diassa muutamia sellaisia lakeja, joiden parissa me siis yleensä näiden kanssa ollaan. Eli tyypillisimmin tällaiset netissä tapahtuvat väärinteot loukkaa rikoslain 24. luvun kahta pykälää, tyypillisimmin pykäliä 8 ja 9. Ja tästä mä nostaisin esiin ihan semmoisena yleisluontoisena asiana muistisäännön esimerkiksi nyt noista kaikista nähdyistä oikeuskeisseistä, niin ihan siitä tyttöystävän ja itsensä yhteiskuvien julkaisemisesta ihan taloustietojen julkaisemiseen. Eli on hyvä muistisääntö nettiin, että itsestäsi voit kyllä kertoa. Siihen sulla on vapaus. Ihan mitä haluat sinne ja laittaa ihan millaisen kuvan haluat. Mutta et muista. Et omista perheenjäsenistä, et lapsista, et ystävistä, et tuttavista, et naapureista. Eli niin kauan kuin siinä on tunnistettavissa muita ihmisiä, niin se ei enää olekaan sinun oma asiasi. Eikä sinun esimerkiksi vaikka Facebook-profiili, se ei ole enää yksityinen paikka, koska meidän yksityisyyden mittarina ei ole suinkaan se, että meillä on siellä joku 300 ihmistä ja sitten se vielä leviää siitä. Eli ne ei ole suljettuja profiileja kuitenkaan. Yksityinen, voi ajatella, että se on enemmänkin jotain muutaman ihmisen tavoittavaa kodinomaista paikkaa, niin silloin me puhuttaisiin enemmänkin yksityisestä hetkestä. Eli se on hyvä muistisääntö. Itsestäsi voit julkaista, muista et kuvia, et tietoja, et asioita. Muista myös, että julkisuuden henkilöt ja valtaa pitävät nauttii hekin yksityiselämän suojasta. Heidän työtään se ei koske, eli meillä on lain suoma lupa arvostella, ehkä kriittisestikin kirjoittaa sellaisista henkilöistä, jotka työssään vaikka valtaa pitävät ja heidän työnsä on julkista, niin sitä työn osuutta kyllä. Mutta yksityiselämää ei heidänkään tapauksessa voida sitten mitenkään retostella tuolla julkisesti. Yksityiselämää loukkaavan tiedon levittäminen siis molemmissa tapauksissa näissä on kiellettyä. Maria näyttää meille seuraavan lain tuolta. Eli sitten kunnianloukkaus on tämä toinen, mihin hyvin tyypillisesti sitten mennään, mitä puidaan siellä erilaisissa rikosoikeuden istuntoasteissa. Eli kunnianloukkauksen piiriin kuuluu semmoinen teko, joka levittää jotain valheellista tietoa tai vihjailua, ja siitä aiheutuu sille kohteelle haittaa. Ja tämä haitan todeksi näyttäminen on kunnianloukkausrikoksen semmoinen ensimmäinen edellytys. Eli meidän pitää näyttää, että siitä on tosiaan jotain haittaa on tästä sitten syntynyt. Kuten mä sanoin, niin julkista työtä tekeviä ja valtaa pitäviä saa arvostella heidän tekemästään työstä, mutta sitten tietenkin rikollinen toimintakin on tässä sitten totta kai lain suojana, että henkilön toimintaa politiikassa tai elinkeinoelämässä esimerkiksi, niin tällaista me voidaan arvostella, mutta ei sitä yksityiselämää. Eli silloin se loukkaa sen henkilön yksityisyyttä ja sitä kunniaa, mutta voin arvostella vaikkapa Suomen pääministerin tai presidentin työtehtäviä, ja se ei Suomessa tietenkään ole laitonta. Laki suojelee siis sekä eläviä että kuolleita, eli omaisille saattaa aiheutua haittaa kuolleen henkilön esimerkiksi kunnianloukkauksesta, joten on huomattava, että heitä myös laki suojelee. Mutta siis vain yksityishenkilöitä. Yritykset on aina välillä halunneet haastaa myös kunnianoikeusloukkauksista oikeusasteille, eli vähän hakea omalle yritykselleen myös tätä suojaa, mutta se ei Suomen lainsäädännön mukaan ole mahdollista, eli yritys ei voi tätä suojaa saada. Sitten meillä on siellä vielä tämmöinen pieni johdannos siihen, että
minkälaisia rikoksia ja tämmöisiä pieniä väärintekoja meillä monesti sattuu esimerkiksi omassa työssä tai oman yksityiselämän netin käytön parissa, niin pienet varkaudet, joita tuolla netissä tehdään, on ehkä tyypillisimpiä. Mä kysäsen rohkeasti, että oletko esimerkiksi joskus tehnyt Googlen kuvahaun ja poiminut sieltä tuloksista sitten omalle koneelle jonkun kuvan ja käyttänyt sitä omiin käyttötarkoituksiin. Sellainen aika tyypillinen rikos, jota me tehdään. Ja ajatellaan, että no eihän tästä mitään vahinkoa synny, kun en minä tätä sillain pahalla. Tai ei tule ajatelleeksi ylipäänsä, että siinä asiassa olisi mitään sillä tavalla väärää. Toisaalta joskus tuntuu, että jossain nettisivuilla asia on niin viimeisen päälle hyvin sanottu, että siitä sitten tekee mieli maalata vähän tekstiä ja copy paste -toiminnolla tuoda sitä omaan käyttötarkoitukseensa, jos tarvitsee johonkin hyvin sanottu tekstiä. Näissä rikotaan taas tekijänoikeuslakia, eli tekijänoikeuden alainen kaikki materiaali, sen luvaton käyttöönotto on näissä se tapaus. Tyypillisimpiä on sellaiset, missä puhutaan kuvan lainaamisesta. Meillä on hyvin tyypillinen tapaus tällainen, tuossa lukee, ja tämä on ihan Twitteriin jaettu, ja siihen on kirjoitettu alkuun, että kuva lainattu netistä. Näitä löytyy tori.fi, laitetaan lastenrattaat myyntiin, siinä lukee kuva lainattu netistä, tai kuva on haettu esimerkiksi sen valmistajan sivuilta tai vaikkapa jostain verkkokaupasta, joka myy sitä samaa lastenratasmallia, ja sitten otetaan sieltä se kuva sit omiin tarkoituksiin ja laitetaan se siihen mukaan. Tässä on sellainen hyvä muistisääntö, että kuvalla ei oikeasti ole mitään lainaamislupaa, eli kaikkien tekijänoikeusalaisten kuvien lainaaminen on itse asiassa aina varastamista ja se rikkoo sen kuvan tekijän oikeuksia. Nyt mä ajattelisin tätä enemmänkin niin päin, että minkälaista haittaa siitä syntyy, niin jos se on yksityisessä käytössä oleva kuva ja esimerkiksi se tori.fin ilmoitus, niin ei se kukaan ei todennäköisesti tee siitä mitään rikosoikeudellista ilmoitusta. Mutta jos me toimitaan meidän oman yhdistyksen tai organisaation nimissä ja me järjestetään vaikka tapahtuma, johon me tehdään mainos. Ja me käytetään tällä samalla periaatteella, kun me ollaan totuttu ottamaan ne kuvat sieltä Googlen kuvahausta, niin sitten tästä alkaakin tulemaan jo huomattavasti enemmän tapauksia. Ja tämä on semmoinen, mihin mä ainakin törmään suurimmaksi osaksi, eli näistä tulee rikosilmoituksia, eli kuvaaja tunnistaa oman kuvansa. Ja kun se on laitettu esimerkiksi mainokseen tai julisteeseen, niin silloin se luonnollisesti myös leviää, tai näin me ainakin halutaan, että meidän mainokset leviää vaikkapa jostain tapahtumasta. Ja silloin on todennäköisyys kasvaa sille, että joku tunnistaa sen kuvan. Ja tässä on hyvä muistaa, että tekijänoikeudessa kuvan ainoa käyttöoikeus on sillä kuvan ottajalla. Se, joka kamerassa painaa laukaisia, niin sillä on automaattisesti kuvan tekijän oikeus. Tässä tapauksessa tuon leijonan kuvan käyttöoikeudet on itse asiassa vielä merkittykin. Siinä lukee kyllä kuvaajan nimi, kun hän on laittanut tuommoisen pienen vesileiman tuohon kuvan alalaitaan. Mutta myös esimerkiksi henkilökuvissa, joita usein lainataan, kun halutaan. Meille tulee joku tunnettu puhuja ja sitten me vähän mennään Googlen kuvahausta hakemaan hänen henkilökuvaan, niin sen on todennäköisesti Suomessa ottanut ammattivalokuvaaja, joka ehkä työskentelee lehtikuvauksen parissa. Eli tämä on ehkä mun mielestä semmoinen, mikä jos tulee uutena, niin hyvä ottaa koppina, että kuvia et saa lainata ilman lupaa. Mutta älä huoli, mä annan sulle lisää vinkkejä, että mitä voit tehdä, koska ei ole syytäkään sen jälkeen, kun näet, että mistä niitä voisi ottaa.
Henkilökuvat on tämä, mihin mä halusin vähän johdattaa meitä vielä, koska tämä on se tyypillisin, missä me tullaan lainatuksi niitä vilpillisesti ja näistä tehdään eniten rikosilmoituksia. Eli lehtikuvaaja on ottanut esimerkiksi kuvan tunnetusta henkilöstä ja me usein sekoitetaan, että kuvassa olevalla henkilöllä ei itse asiassa ole mitään tekijänoikeuksia omaan henkilökuvaansa. Jos teillä otetaan töissä henkilökuvia, niin silloin tietenkin saa kysyä, että hei, saako tätä kuvaa käyttää muualla? Haluatko, että kuvaaja mainitaan, koska kaikkien kuvien tekijänoikeudet on tosiaan sillä kuvan ottajalla. Tai jos seminaariin tulee puhujaksi joku tunnettu henkilö ja netistä löytää kuvan, niin ei ole sen kuvan käyttöoikeuksia. Sitten kannattaa suoraan tältä henkilöltä kysyä, että hei, olisiko sinulla lähettää meille sinusta henkilökuva ja pyytää mukaan, että saisiko myös kuvaajan tiedot. Niin yleensä riittää, kun pienellä laittaa sitten sinne kuvaajan tiedot. Näin he on usein sitten sopineet keskenään, että tämä on ok. Eli tämä on hyvä muistaa. Toisaalta sitten ihan yksityiselämässä haluan vielä korostaa, että jos laitat itse Facebookiin tai Instagramiin tai muihin kuvapalveluihin julkaiset itse ottamiasi kuvia, niin huomautan, että siinä pienellä brändillä siellä jossain sivulla 15 siinä käyttöehdoissa, jotka nopeasti selasit ja klikkasit ehkä siinä palvelua käyttäessäsi vain hyväksyn napin alle, niissä luki, että jos sinä lataat sinne jonkun kuvan, niin Facebook saa myös käyttää sitä. En tiedä, mihin he haluaisivat käyttää niitä mun ruskakuvia, tuskin haluavat käyttää, joten sen takia Facebook niillä ei oikein mitään tee, mutta hyvä tiedostaa, että kyllä siinä tulee siirtäneeksi sen kuvan käyttöoikeudet myös. Vapaasti näitä ei siirry, että kyllä tämä on ihan sopimusteksteissä, siellä lukee se pieni kohta. Mä annan Marjan vaihtaa Dian, niin me nähdään, että otappa itsellesi ylös, jos koet, että hetkinen, nyt mun pitää opetella näköjään etsimään jotain laillisia kuvia, niin katsoppa. Kuvapankit, esimerkiksi kolme omaa suosikkiani, pexels.com, bixabay.com ja Unsplash, vähän kolme erilaista, äärettömän hienoja, laadukkaita kuvia isossa koossa, tuhansia, kymmeniä, satoja tuhansia kuvia ja videopätkiä, joita saat ihan vapaasti etsiä. Parhaimmissa on jopa sellaiset mahdollisuudet, että voit vaikka valita, että nyt haluan kuvan jostain iäkkäästä rouvasta, käytän siellä jotain, huomautan, että englanninkieliset hakusanat toimii parhaiten. Voit etsiä vaikka joku old lady ja mahdollisesti vaikka oranssia. Siinä kuvassa pitäisi olla jotain oranssia, sellainenkin on siellä mahdollista, joten se alkaa suodattamaan sinulle kuvia, että vanhempaa rouvaa ja jotain oranssia kuvassa. Kun tällaisia kuvapankkeja rakennetaan ja ammattilaisvalokuvaajat tai harrastajavalokuvaajat antaa sinne omia kuvia käyttöönsä näin hyvinä ja laadukkaina, niin suosittelen, että käytä ilman muuta näitä hyödyksesi. Käyhän kurkkaamassa. Mä vähän luulen, että ei ole noiden jälkeen paluuta enää vanhaan. Kerrohan Maria, miten me päätettäisiin meidän aineisto tänään. Sitten turvallisemman tilan periaatteesta pari sanaa. Tämä on mun aivan suosikkiaihe sekä netissä että netin ulkopuolella. Ja turvallisemman tilan periaatteella tarkoitetaan sitä, että miten tehdään sekä fyysisestä tilasta, mutta myös virtuaalisesta tilasta tai tilanteesta turvallinen niin, että siellä on mukava olla, että ei tarvitse pelätä, ei sitä, että itse tulisi loukatuksi tai syrjityksi tai että kukaan muu joutuisi loukatuksi tai syrjityksi, että uskaltaa kertoa omia asioita, näkemyksiä,
kokemuksia ilman, että siitä koituisi itselleen negatiivisia seurauksia. Ja jos tämä turvallisemman tilan periaate ei ole tuttu entuudestaan, niin tietenkin internetsistä löytää vielä paljon lisää tietoa. Ja nykyään esimerkiksi kirjastoilla on ihan turvallisemman tilan periaatteet esimerkiksi seinällä. Eli tämä on tämmöinen niin kuin kasvava hyvä käytäntö, jolla turvataan osallistujien, kävijöiden, henkilökunnan semmoinen niin kuin myös henkinen turvallisuus työpaikalla ja mielenturvallisuus. Eli näitä kannattaa laittaa sinne omille verkkosivuille tai keskustelufoorumeille tai niihin ympäristöön, missä on toimimassa. Semmoinen niin kuin tiedotetyyppisesti, että kaikilla on mahdollisuus ne saada tietoon ennen kuin lähtee toimimaan. Koska se on aina helpompi itse tietää ennen kuin lähtee toimimaan, että hei, täällä tehdään näin, kun sitten jälkikäteen joku tulee sanomaan, että hei, meillä ei sitten toimitakaan noin. Ja tietenkin esimerkkejä aina hyvä antaa, jotka liittyy siihen omaan toimintakenttään. Eli on hyvä kunnioittaa jokaisen henkilökohtaista tilaa ja yksityisyyttä, ja se, että jokainen määrittelee itse rajansa. Ja vaikka olisikin sellaisissa foorumeissa, jossa niin kuin jaetaan sitä omaa kokemusta ja niin kuin käsitellään ja kehitetään niiden omien ehkä kipeidenkin asioiden kanssa, niin muut saa jakaa, mitä jakaa. Eli niiltä ei voi velvoittaa tai odottaa, että ne jakaa ihan niitä samoja asioita, mitä itse jakaa. Ja itsellään ei ole velvollisuutta jakaa myöskään enemmän kuin mitä se oma integriteetti tai raja sallii. Sitten semmoinen hyvä olla avoin, koska netissä kohtaa ihan varmasti monenlaisia ihmisiä. Ja tämähän on meille ihmisille kyllä vaikeaa olla avoin uusille näkökulmille, eikä pitää muiden mielipiteitä omia huonompana. Eli jotenkin semmoinen viritelmä tuonne aivoihin, että hei, nyt saan nähdä, miten muut käsittelee asioita tai ymmärtää tai näkee tai tulkitsee tämmöisiä tilanteita, että oho, että opinpa taas tärkeää ja erilaista. Ja ehkä tämä selittääkin, miksi tämä maailma näyttää tältä tai miksi minulla on ollut tämmöisiä kokemuksia, että kaikki ei ajattelekaan niin kuin minä. Ja mitä hyötyä minulle onkin siitä, että mä ymmärrän, että jos tämän asian näkee näin, niin sitten onkin aivan loogista toimia myös sen mukaisesti. Sitten ei kannata tehdä oletuksia, ja se liittyy moneen asiaan. Esimerkiksi keskustelukumppanien tai tilanteen kolmansien osapuolien sukupuolesta tai taustasta tai perhesuhteista. Kaikki ei ole äiti-ihmisiä, kaikki ei ole lapsettomia, kaikki ei ole lapsivapaita, kaikki ei ole suomenkielisiä, kaikki ei ole aikuisia, kaikki ei ole yksinäisiä. Eli se, että sä et tiedä, sä et voi olettaa, että vaikka oli joku pieni tieto tuli jostain, niin se ei tarkoita, että sä voisit jotenkin kuvitella sen toisen ihmisen elämän ja kokemukset. Eli sillä kannattaa olla aina utelias, koska sitten tämä on semmoinen, mistä helposti tulee myös sitten loukatuksi toisia olettamalla, että heidän elämä on tietynlaista. Ja silloin, kun siellä saattaa olla kipeitäkin juttuja, niin se voi loukata sitä turvallisemman tilan periaatetta. Ja nyt esimerkiksi tänään ollaan aivan isänpäivän alla. Eli semmoinen olettamus, että kaikilla olisi isä, tai että kaikilla olisi vain yksi isä, tai että kaikilla olisi hirveän onnellinen suhde sen isän kanssa. Ne on olettamuksia. Eli kannattaa mieluummin, jos tarvitsee tietoa, niin sitten kysyä tai olla olettamatta ainakin. Sitten tämä anteeksi pyytäminen, jota on lapsuudesta asti saatu harjoitella oikein reilusti, ja joka nyt aikuiselämässä tekee elämästä mukavempaa ja helpompaa, kun sen taidon osaa. Eli pyydetään anteeksi, kun on mokannut. Jos se on tahallista tai tahatonta, niin silti se anteeksi pyytäminen on aina hyvä idea. Ja näin itse aika suurena mokailijana lähinnä tuohon tahattomaan kategoriaan kuuluvana, niin kyllä siihen tottuu. Ja se tuo itselleenkin helpotusta, kun saa sanoa, että hei, en tarkoittanut pahaa, mutta aiheutin nytten
mielipahaa ja otan sitä vastuun, niin se on myös sitä toimijuutta ja sillä voi korjata sen vahingon, jonka on tehnyt. Ja sitten puuttua tilanteisiin, jossa näkee, että toisia häiritään. Eli tämä turvallinen tila ei koske vain minua ja minun oikeuksia ja minun tunteita. Häirintä rikkoo sitä turvallisuuden tunnetta myös muille. Eli esimerkiksi rasismi tai homofobia vammaisia syrjivä kielenkäyttö, vaikka ne ei koske mua henkilökohtaisesti, niin ne rikkoo myös minun turvallisuuden tilan tunnetta. Eli semmoinen tila, missä sallitaan mitä tahansa syrjintää tai sortoa tai alistamista, ei ole kenellekään hyväksi. Eli vaikka siinä ryhmässä ei olisikaan yhtään mustaa ihmistä tai naista tai miestä tai muun sukupuolista, niin se ei tee siitä sallittua. Ja tämä vaatii meiltä aina semmoista tarkkuutta ja että on hoksottimet päällä, koska tietenkin me huomataan aina helpoiten ne asiat, jotka on omaa sydäntä lähimpänä. Eli tässä voi toimia esimerkiksi niin, että osoittaa tuen häirinnän kohteelle, eli että hei, mun mielestä ei ollut ok, ja jos sinä puutuit tähän, niin teit aivan oikein, tai älähdit tästä. Voi kertoa sille häiritsevälle henkilölle, että sun käytös ei nyt ollut tässä ok. Ja tietenkin silloin, kun meillä on mahdollisuus esimerkiksi poistaa kommentti, niin se voi olla hyvä poistaa. Ja ihan niin kuin semmoinen hyvä vinkki on, että jos poistaa esimerkiksi Facebook- tai Insta-sivulta kommentin, niin aika usein nykyään sinne tulee sitten semmoinen kommentti, että Tiina poisti mun kommentin, mä en saa täällä sanoa mitään, ja tosi törkeetä, niin voi sanoa silloin heti, kun sen kommentin poistaa, että hei, tiedoksi kaikille, olemme tänään 8. päivä marraskuuta siivonneet täällä kaikki semmoiset kommentit, jotka loukkaa ihmisiä joko jonkun ominaispiirteen takia tai henkilökohtaisesti. Ja sitten semmoinen niin kuin yhteyttä ja yhteisöllisyyttä rakentava kommentti, että hei, tehdään tästä yhdessä turvallinen tila, että me kaikki ollaan tässä mukana. Niin se on semmoinen hyvä tapa ennakoida sitten tätä ehkä pettymystä tai suuttumusta siltä, jonka kommentti on poistettu. Ja me ei voida aina olettaa, että ihmiset itse ymmärtäisi sen kommenttinsa seurauksia, mutta silloin kun me ollaan siinä valta-asemassa, että me ylläpidetään näitä sivuja, niin meillä on niinku velvollisuus ymmärtää ja asettua sen toisen kenkiin, että miltä tuntuu tulla tänne ja nähdä, että minunlaiset ihmiset eivät saisi saada lapsia tai mennä naimisiin tai mennä töihin tai edes asua Suomessa tai me ei osata eikä pystytä. Ja tämä koskee monia ihmisryhmiä. Eli se puuttuminen on ensisijaisen tärkeää ja suosittelenkin, että kaikilla olisi tukena siellä omassa järjestössä tai taustatahossa semmoinen niin kuin ohje, että mitä tehdään. Eli nyt kun sinä olet vaikka vapaaehtoisena valvomassa tätä chattia tai vetämässä ryhmää tai ohjaamassa keskustelua, niin miten voit tehdä? Että olisi vaikka semmoinen valmis copy-pastattava teksti, ettei tarvitse jokaisen aina itse keksiä. Koska siinä tilanteessa tulee helposti semmoinen lamaantuminen tai apua, että osaanko mä, pystynkö mä. Niin semmoinen valmis copy-pastattava teksti, että hei, täällä meillä Susihukka-järjestön sivuilla niin ei sallita tämmöistä, tai suositellaan, että tehdään niin tai näin, ja hei, tehdään tästä kiva tila. Ja semmoinen, mikä toimii oikein ihanasti ennakoivasti, on, että aina välillä laittaa sinne jonkun keskustelun päätteeksi tai postaa välillä semmoisen, että hei, meitä on nyt täällä jo 50 ihmistä tai 1000 ihmistä ja keskustelu on edelleen niin kannustavaa ja voimauttavaa, että kiitos teille kaikille, jatketaan näin. Koska se turvallinen tila ja semmoinen hyvä kehitys ei ole vaan siitä kiinni, että rangaistaan tai sanotaan, mitä tehdään meni väärin, vaan myös se, että hei, näin on hyvä, jatketaan näin, te teette just oikein. Ja sehän kannustaa ihmisiä semmoisella
mukavalla tavalla. Vielä tämmöinen dia, että jotta kaikilla olisi mukavaa verkossa, niin sano vaan semmoisia asioita, jotka voisit sanoa omalla nimellä ja kasvokkain. Eli se rohkeus, mikä siellä verkossa tulee, että siihen varsinainen kakkapökele, niin jos et sano kakkapökele toisille naamatusten naapurille tuossa rappukäytävässä, niin älä sano myöskään siellä verkossa. Ja jos mahdollista, niin se oma nimi, koska se myös vähän niin kuin velvoittaa. Ja vaikka on monta tilaa, jossa on aivan hyvä olla myös jotenkin anonyymisti, niin silti sinut voidaan sieltä löytää. Eli verkko toimii niin, että jos salanimellä kirjoittaa, että kakkapökele presidentti ei olekaan niin kauhean söpö, niin kyllä joku sieltä yhtäkkiä kaivaa, että se olikin se Maria Nurman, joka siellä jossain foorumissa sen kirjoitti. Ja sitten se muistaminen, että kaiken takana on niin kuin ihminen ja me ei tiedetä, mitä ne käy läpi. Mikä suru, mikä elämäntilanne, onko huonosti nukuttu yö, onko äiti sairaalassa, onko saanut ikäviä uutisia, onko tosi suuria vaikeuksia. Ja myös ne, jotka vaikuttaa hirveän itsestäänselviltä ja jotenkin, että sitä itseluottamusta ja näkemystä ja itsevarmuutta kyllä riittää, niin siellä on joku, joka onkin aika epävarma ja joka itse asiassa tarvitsisikin vähän niin kuin tämmöistä kanssaihmisen armollista katsetta. Ja sitten kannattaa tutustua yhteisiin sääntöihin aina, ja etenkin silloin, kun mennään tuonne verkkoon liikkumaan edustamassa jotain muuta järjestöä, että se tavallaan kuuluu siihen työtehtävään tai sen tehtävän luonteeseen, mitkä niin kuin tutustutaan siihen, että okei, nyt ollaan Discordissa tai nyt ollaan Facebookissa, ja mikä täällä on kiellettyä ja miten täällä suositellaan. Ja sitten, että yrittää olla siinä omassa viestinnässä ihan hirveän selkeä, ja tämä onkin vaikeaa meille ihmisille, kirjoittaa selkeästi, välttää sisäpiiri-ilmaisuja tai tämmöisiä monitulkintaisia emojia. Lisään vielä tuohon esimerkiksi lyhenteet. Mulle ruotsinkielisenä suomen kielen nämä lyhenteet aiheuttaa kyllä tosi paljon päävaivaa. Ja sitten, että miettii ennen kuin reagoi, että tarkoittiko toinen pahalla. Ja jos mennään takaisin siihen esimerkkiin, jossa ihminen haki töitä, niin se armollinen katse olisi voinut ehkä suomen kieliopin mukaan kirjoittaa vähän selkeämmän viestin, mutta kyllä en mäkään ole niin pöllö, ettenkö mä olisi ymmärtänyt, että hei, joku tarvii työn, joku haluaa työn, se on hieno asia. Ja hän kertoo itsestään, että ei ollut koulutusta, ja ei ollut hygieniapassia. Sen mä ymmärsin aivan selvästi siitä, vaikka ne sanat olikin erillään. Et aika paljon me ymmärretään kuitenkin, vaikka ei mennyt ihan oikein, vaikka se suomen kielen taito tai se kirjallinen taito ei ollut ihan täydellinen, joko sen takia, että on vaikka oppimiseen liittyviä vaikeuksia, että on maahanmuuttajataustainen monikielisestä perheestä, tai joku neuropsykiatrinen diagnoosi esimerkiksi. Niin ettei takertuisi siihen, mikä meni väärin, vaan siihen viestiin. Eli voisi vaikka vastata, että hei, ootko kuullut, että nyt ne rekryää siellä ja tuolla? Tai hei, tämä on semmoinen hyvä foorumi, mistä mä oon löytänyt työpaikkoja. Eli ne kiltit silmät ja armollisuus niin auttaisi myös tosi paljon. Nyt mä ajattelen, että me haluttaisiin seuraavaksi katsoa tuo chatti kuitenkin. Mitä sanotte, Johanna ja Tiina? Kyllä vain. Me ollaan käyty siellä hyvää keskustelua, kun meille tuli siltä ihan omakohtainen kokemus kommentoijalta, että häneltä oli ihan niin kuin varastettu omat kasvokuvat ja sitten joku oli perustanut someen profiili niillä kuvilla. Ja se on tietysti aina aika pelottava hetki, mutta onneksi tässäkin tapauksessa sitten somepalvelun ylläpito on poistanut sen nopeasti, mutta kyllähän siitä monesti saattaa tulla ihan semmoinen turvatonkin olo, että missä ne mun omat henkilökohtaiseksi tarkoitetut kuvat oikein menee ja liikkuu, niin se on jotenkin liian helppo se semmoinen hakea toisen kuva. Ja toiset tekee sitä vilpillisin mielin ja toiset vilpittömin. Mutta että yhtä kaikki, niin
ei oikeutta toisen kuviin. Se oli hyvä muistutus myös se, että ei ne tapahdu jossain tuolla jollekulle oudossa vieraassa maailmassa, vaan ihan meistä jokaiselle, että kyllä jos me otetaan isompi ryhmä ihmisiä ja aletaan puhumaan, niin jollekin on aina käynyt näitä samoja tapauksia. Ja etenkin nyt ne feikkiprofiilithan on totta, niin jotenkin tuntuu yleistymässä. Eli että tulee vaikka Facebookissa kaveripyyntöä ihmisiltä, jonka kanssa on jo kaveri, ja siihen on varastettu se profiilikuva tai joku häntä esittävä kuva. Ja myös minusta on lähtenyt semmoisia. Ja sitten miten me toimitaan ihmisenä on sillä, että ahaa, tuolla tuo Maija-Liisa onkin perustanut näköjään uuden tilin, ja siellä on mulla jo 5 yhteistä kaveria, eli ei tämä varmaan ole feikki. Mutta kaikki 5 kaveria on ajatellut aivan samoin, että ei tämä varmaan feikki, ja se oli feikki. Niin, juuri näin. Ja tuosta tavallaan me päästään tähän toiseen erittäin hyvään kommenttiin, että siellä on esimerkiksi keskustelua tämmöisestä, että kun henkilön nimeä on käytetty tuolla keskustelufoorumeilla, esimerkiksi on spekuloitu jonkun henkilön taustoja tai linkkejä eri asioihin, niin tuo on mun mielestä semmoinen hyvä muistisääntö, että ylipäänsä jos on tarve mitä on kirjoittaa, niin ei niitä nimiä koskaan. Nehän nousee sieltä Google-hakutuloksista, ja tässäkin tapauksessa näin, että jos menee omaa nimeään googlailemaan, niin sitten se sieltä tulee esiin, ja se ei, internet ei unohda, kun se on siellä paljon paljon pidempään kuin ne oikaistut asiat sitten on. Eli mun mielestä hyvä muistaa, että kun itse laittaa sormet näppäimistölle, niin silloin käyttää jonkinlaista valtaa myös siihen, että muuttuuko kommentin jälkeen tämä internetin sisältö enemmän hyvään vai pahaan. Että jotenkin, onko se sisältö, jota kirjoitan, niin saattaako se olla jollekulle vahingollista. Ja ennen kaikkea nimien kohdalla se on ehkä hyvä muistaa, että ne kyllä säilyy siellä pitkään. Tässähän semmoiset aiheet, esimerkiksi tuossa se, mikä sulla oli Tiina, se seksuaalirikoksesta tuomittu, ja silloin kun tulee päihteisiin ja erityisesti huumeisiin ja rikoksiin, niin ihmisten tunteet lähtee aina laukkaa vähän nopeammin kuin mitä ne aivot lähtee. Ja nyt mä luulen, että meitä on täällä aika monta tänään, ja myös sitten vaikka webinaaria jälkeenpäin kuuntelevia on paljon, joita niin kuin just nämä aiheet koskettaa. Ja sen olen tässä oppinut, että vaikka ne koskettaa monesta näkökulmasta, sekä oman taustan kautta usein, oman perhetaustan, oman käytön tai rikollisuuden, tovereiden, perheen tai sitten työn kautta. Ja monesti nämä kaikki samaan aikaan. Niin silti kun menee foorumille, niin meidän ihmisten on jotenkin niin hirmu helppo suuttua, ja tietyt asiat, kuten lapsiin kohdistuvat rikokset tai seksuaalirikokset, nostattaa tunteita, ja se on aivan hyvä, koska ne on pahoja juttuja, mutta silti kannattaisi aina tarkistaa, että mitä tässä voi sanoa, ketä se hyödyttää, ja mitä me tällä niin kuin saadaan aikaiseksi. Ja se oma hyvä fiilis, mikä tulee siitä, että tuomitsen nämä hirveät jutut, niin ei välttämättä aina sitten kuitenkaan tuota maailmaan hyvää. Ja mulla on esimerkiksi semmoinen tarina työelämästä, että oli omainen, joka oli lapsille aiheuttanut paljon harmia seksuaalirikoksista, tuomittiin. Ja sitten Facebook-ryhmässä levisi uutisiin, ei tullut, että nämä olivat sukua keskenään nämä ihmiset, mutta Facebookiin meni semmoinen tieto, koska joku siellä paikkakunnalla tiesi, ja tämä johti siihen, että näiden lasten kanssa ei leikitty enää. Eli kaikki siellä paikkakunnalla reagoi sitten siten, että ajateltiin, että jotenkin tämä hirvittävä rikos, se hirvittävyys jotenkin liitettiin lapsiin ja heidän kotiin, vaikka tämä tekijä ei enää ollut siinä kodissa,
niin niitä ei päästetty sinne leikkimään. Ja lopulta tämä perhe muutti paikkakunnalta pois, koska lapset jäivät vaille leikkikaveria. Eli se haitta, mikä niille lapsille oli jo tullut siitä rikoksesta, moninkertaistui. Tai en mä tiedä, ei sitä voi mitata, mutta se jatkuu siinä, että kukaan ei tullut heidän synttereille ja koulun jälkeen ei saanut tulla leikkimään. Eli vaikka jollekin oli varmasti tullut hyvä mieli siitä, että oli tuominnut tämän, ja, niin se oli suuri haitta niille lapsille. Ja aina ei tiedetä koko totuutta. Että näin entisenä vanginvartijana, niin aika paljon niillä vangeilla on juttuja, jotka itse, kun on ne tuomiot lukenut, niin ei ne ihan ole mennyt ne jutut niin kuin ne esitetään. Eli jos ei sulla ole ihan hirveän tarkkaa tietoa, niin vaikka olisi kuin tunteet pinnassa, niin se suu voi laittaa kiinni ja sormet voi ottaa näppäimistöltä pois. Että se ei niin kuin tuota aina. Että se tietämättömyys voi aiheuttaa yllättävissäkin paikoissa sitten harmia. Totta. Hyvä. Kyllä vain. Mitäs Johanna lisäisi meille vielä? Minkälaisia ajatuksia? No, mikä siellä internetissä on niin mahtavaa, kun ihmiset sitten rohkaistuu jakamaan niitä omia asioita ja omia juttujaan, niin mä oon saanut valtavasti voimaa esimerkiksi Maria Nurmanin somejulkaisuista, joissa on, mä koen, että semmoista aitoa elämää ja tällaista. Ja ehkä just se, että ja itsekin on sitten yksityissometilini puolella, en työntekijänä, vaan yksityishenkilönä halunnut sitten, tai rohkaistunut sanoa, että arki ei aina luista ja muuta. Ja yksityisviesteinä sitten, kun tulee sellaisia, että ei vitsi, että mullakin on tollasta, ja että tsemppii ja näin, niin kyllä se auttaa. Ja se, että mä ajattelen, että verkko on, se tuo paljon hyvää. Mulla on 2 pientä lasta. Mä oon välillä viikkotolkulla jumissa, jossa on joku flunssakierre ja muuta. Niin mulla on WhatsApp-ääniviestejä, mulla on se some, jonka kautta voi olla jollain tavalla edes yhteydessä ihmisiin. Niin mä silti haluaisin siis jotenkin sen, että minä tykkään verkkomaailmasta. Että siellä on paljon kaikkea ikävää ja pelottavaa myöskin, mutta siellä on myös paljon tosi hyvää juttua ja tietoa ja ihmisiä. Hei, Tiina laittoikin hyvän kysymyksen. Tämä oli aivan ihana kommentti ja sen takia mä halusin laittaa tuonne vielä chattiin meidän webinaari päätteeksi joku sellainen positiivinen, hyvän mielen. Millaisesta sisällöstä sä saat energiaa, jotain hyvää päiviisi, positiivista energiaa? Laitetaan vielä tiistain iloksi muillekin vinkkaus, oli se sitten mitä tahansa kissavideosta, jonkin hyvän aforismitiliin tai mukavaan sisältöön muuten vaan, niin kerro vielä sinne, jaetaan parhaat muillekin viikon iloksi. Ja meillä on seuraavia webinaareja tulossa kuukausittain yhtenä tiistaina aina. Ja seuraavaksi onkin medialukutaidot. Just opetellaan sitten, että miten voi tunnistaa sen laadukkaan ja oikean tiedon. Paljon liikkuu väärää tietoakin ehkä ja muuta, jottei sitten tulla itse jakaneeksi vääriä juttuja. Digiturvallisuudesta tammikuussa, helmikuussa digitaidot ja oppimisvaikeudet, maaliskuussa ohjaustyö verkossa. Ja toivottavasti paljon jännittäviä vinkkejä käytännönläheisesti, että kuinka verkossakin voi onnistua, vaikka monesti sanotaan, että mutta kun verkossa se vuorovaikutus on niin huono, ei välttämättä verkko tuo mahdollisuuksia. Ja sitten meidän viimeinen webinaari on aiheeltaan saavutettavuus. Eli puhutaan silloin ihan palveluiden saavutettavuudesta, mutta myös julkaisujen saavutettavuudesta, kuinka huomioidaan, että ihmiset ymmärtää, mitä halutaan sanoa ja näin. Ja siihen mahdollisesti tulossa sitten ihan workshop-työpajoja. Tätä on 3 hankkeen yhteistyönä tuotettu webinaarisarja. Meillä on Paloa digiperustaitoihin Satakunnassa -hanke. Mukana oppimispolut onnistumiseen Seinäjoella ja kokemusasiantuntijat verkossa Uudenmaan alueella. Ja varmaankin näillä alueilla sitten järjestetään työpajoja saavutettavuuteen liittyen. Oikein mukava, että pääsitte mukaan. Toivottavasti nähdään näissä tulevissakin webinaareissa. Ja meille voi laittaa
somekanavien kautta tai sähköpostilla viestiä, jos on toiveita tai palautetta tai mitä vaan asioita, niin me vastaillaan sitten netiketin mukaisesti. Kiitos osallistumisesta ja moikka kaikille. Mukavaa päivän jatkoa. Netiketillistä. Kiitos. Netiketillistä voimauttavaa digipäivää. Mukavaa päivää kaikille. Voikaa hyvin.